Kelan meikki tänään levittämällä Smashboxin primerizer koko kasvoihin ja kaulaan. Sen jälkeen levitetään kasvojen tummille alueille LA Girlin Pro Concealer-sävyssä Orange Corrector. Meikkivoiteena tänään toimii Makeup Foreverin Ultra HD meikkivoide sävyssä 117. Levitetään se kasvoihin kostealla Beauty Blenderillä. Silmien alle laitetaan Kat Von D:n Logic Concealer sävyssä L1. Häivytetään se kasvoihin käyttämällä kostea Beauty Blenderia. Mä laitoin off-camera RCMA:n No Color Powderilla Bakein silmien alle ja silmäluomille. Ja sen jälkeen mä asetan tuolla samalla puuterilla koko kasvot käyttämällä Makeup Foreverin 130 sivellintä. Kasvojen asettamisen jälkeen pyyhkästään beikit pois silmistä ja silmäluomista käyttämällä Sigman F06 sivellintä. Kulmissa käytetään tänään NYXin Precision Brow Pencilia sävyssä Ash. Jos tavoitteena on vähän kevyemmät kulmakarvat, niin kulmakynä on mahtava vaihtoehto. Muistetaan harjata kulmat kunnolla läpi tuotteen levittämisen jälkeen, että saadaan pehmennettyä kaikki kovat linjat ja rajat kulmista. Asetetaan kulmakarvat käyttämällä NYXin Control Freak kulmageeliä. Otetaan Sigman E40 sivellin ja lähdetään häivyttelemään luomivakoon MAC:in Sheer Dawn Blushia sävyssä Peaches. Asetetaan liikkuvalle luomelle Sigman E54 siveltimellä NYXin Love You So Muchi paletista sävyssä Sleek and Chic tuota kaunista kultaista shimmeriä sävyä. Taivutetaan ripset ja laitetaan ripsiin Lumenen Full On Curl ripsiväriä. Alaripsiin käytetään Benefitin Roller Lashia. Ripsinä käytetään tänään Sweet Lashesin Linda Halbert Editionia yksittäisiä ripsiä ja House of Lashesin liimaa. Jos susta tuntuu, että sun ripset on täysin riittävät, sä voit täysin hyvinkin skipata tämän kyseisen osuuden. Mun mielestä nämä yksittäiset ripset oli todella kiva lisä tähän meikkiin, koska mun omat yläripset eivät ole hirveän mahtipontiset. Laitetaan tonne silmän ulkoreunaan vähän pidempiä noita yksittäisiä ripsiä ja mitä sisempään silmään tullaan, niin käytetään vähän lyhkäsempiä ripsitupsuja. Kontourataan kevyesti kasvoja Kat Von D:n Shade & Light Contour paletilla ja Morphin M495 siveltimellä. Tuodaan kontouria kevyesti poskille ja kasvojen ulkoreunaan ja ihan aavistus nenään. Otetaan Makeup Foreverin Pro Finish Powder sävyssä 110 ja levitetään se tonne silmien alle Makeup Foreverin 150 siveltimellä. Levitetään myös tuota kyseistä meikkipuuteria vähän huulien päälle. Se auttaa meitä myöhemmin sitten huulimeikin teossa. Aletaan levittämään MAC:in Sheer Dawn Blushia sävyssä Peaches Kixin siveltimellä poskille ja temppelialueelle. Tänään tosiaan ei ujostella tuon poskipunan kanssa, vaan tuodaan sitä vähän reilummalla kädellä tuonne kasvojen ulkoreunaan ja poskille. Tuodaan myös poskipunaa tuohon nenään. Se antaa todella hyvän pohjan sitten myöhemmin pisamille. Pisama tuotteena tänään toimii Jeffree Starin Velour Liquid Lipstick-sävyssä Leo. Käytetään tähän Sigman E06 sivellintä. Pisamat tosiaan onnistuu parhaiten mahdollisimman pienellä siveltimellä. Ja tietysti kannattaa kokeilla vähän kädelle ennen kuin lähtee suoraan kasvoihin tekemään, ettei pisamista tule ihan jäätävän kokoisia. Muuten pisamat kannattaa lähteä asettelemaan kasvoihin ihan vaikka jonkinnäköisen inspiraatiokuvan pohjalta. Tai sitten jos fiilis vie mukana, niin kannattaa sitten tietysti lähteä sitä toteuttamaan. Itse tykkään tuoda pisamia nenään, ihan vähän otsaan ja tuonne silmien ulkonurkkaan ja tietysti vähän poskille. Kun pisamat on valmiita, otetaan Makeup Foreverin 150 sivellin ja häivytellään sillä pisamia vähän.
Tämä on sama sivellin, millä mä levittelin kasvoille aikaisemmin meikkipuuteria, joten siinä on vielä meikkipuuterin jämät jäljellä, joka kauniisti häivyttelee pisamia vähän luonnollisemman näköiseksi kasvoissa. Oetan Sigman E40 sivellin ja mäkin Sheldon Blush sävyssä Peaches ja ihan vähän häivitellään tonne silmien alle myös tätä kyseistä poskipunaa. Tässä myös pienenä vinkkinä se, että meikkaamisessa ei oikeastaan ole sääntöjä, vaan meikissä voi tehdä ihan mitä itse haluaa. Jos tuotteessa vaikka lukee, että se on poskipuna, sä voit ihan hyvin käyttää sitä luonvärinä, jos se sun mielestä on siihen sopiva tuote. Highlighterina tänään käytetään Ofra X Niki Tutorialsin Everglow Highlighteria. Käytetään siihen Morphen MB40 sivellintä. Levitään highlighteria poskipäille ja temppelialueelle. Mä tosiaan käytin tuosta paletista kahta vaaleinta highlighteria ja sekoitin ne keskenään, koska se on aivan älyttömän kaunis kombo. Laitetaan sivellin Sigman E04 siveltimeen ja laitetaan highlighteria kulmaluulle ja nenään. Tuodaan myös highlighteria ihan snadisti tonne nenän pieliin tuomaan kolmiulotteisuutta kasvoihin. Huuliin tänään käytetään Jeffree Starin Velour Liquid Lipstickejä sävyssä Rose Matter ja Anna Nicole. Ensimmäisenä levitetään Rose Matteria huulten keskiosaan ja lähdetään häivyttelemään sitä sormella huuliin. Ohjataan tuo Anna Nicole huulipuna ja laitetaan sitäkin huulten keskiosaan ja jatketaan häivyttelyä sormella. Toistetaan tämä niin kauan, että ollaan tyytyväisiä huulten sävyyn. Huulikiiltona taas toimii Clinique X Marimekon Rosewater Pop. Otetaan huulikiilto ja laitetaan sitä reilusti alahuuleen ja häivytellen ylähuuleen. Asetetaan kasvot Make Up Foreverin Mist & Fixillä. Mutta tässä taas kaikki tältä erää. Toivottavasti tykkäsit tästä kesäisestä meikkivideosta. Muista tilata kanava ja laittaa ilmoitukset käyttöön. Kiitos kun katsoitte Lauttasaaren lepakot.